No niin, hoi kaikille. Tämä on tällainen vähän, mä oon vähän innoissa itessä. Pitänyt on kaikkea tällaista mahtavaa tapahtunut esimerkiksi. No nyt on niin kun, mulla oli tänään töissä peittopäivä, joka tarkoittaa siis sitä, että siis ne, jotka ei tiennyt, on jonkin syyn takia jotain mun video katselleet, niin mä oon, koska kaikkea pitäisi katsoa mun videoita, niin niin mä oon postissa siis töissä ja mä oon varhaisjakelija, eli mun työt alkaa siinä 1:30-2 aikoihin. Ja mun niinku tehtävä on jakaa sanomalehtiä, lähinnä Turun Sanomia ja Rannikkoseutua ja Helsingin Sanomia. Mutta toisaalta Helsingin Sanomia tyyli yhteensä jotain 15 kappaletta niissä kaikissa 3 piirissä, että se on selvä vähemmistö. Mut kumminkin. Niin, eilen oli peittopäivä, eli tarkoittaa sitä, että kaikille, siis ihan kaikille, paitsi niille, jotka niin kun, ei halua, että lukee, et, ei mainoksia tai ei ilmaisjakelu tai jotain vastaavaa, mitä sinne voi lukea, niin kuin yhden lukee, ei mainoksia, ei ilmaisjakelua, ei Jehovan todistajia. Sitten mulla oli, okei, selvä. Se on hyvä, että hän niin kuin, että asiat selväksi. Niin tulee toi Rannikkoseutu. Se Rannikkoseutu on semmoinen ihan pieni lehti, tai se on semmoinen ihan lehden kokoinen, mutta se on niin kuin ihan helvetin ohuet, että siinä on yli 2 sivua. Mä sanoin, niin se tuli ihan kaikille, niin siinä sitten kesti, että kun normaalisti mun kestää tuli postin jakaminen, kun jos mä pääsen aloittaa 2, niin mä oon 5 valmis. Mut sit niinku peittopäivi, mun meni nyt eilen tai itse asiassa tänään siis. Se on tänään, herra jumala, mä oon ihan täältä kuumuus vähän tänne. Niin. Mitäs mä olinko selittämässä? Niin sitä, et jotain hevosista kun... Niin siis meni sen verran, kun normaalisti mä oon 5 valmis. Ja mulla on 6 asti aikaa. Ja nyt mä olin niinku 7:30 valmis, kun piti joka ikiseen laittaa ne. Mut toisaalta mä saan 6 senttiä per lehti, joten sit kun niitä on jaettu 400-500 ylimääräistä, niin kyllä se sit alkaa tuntua jossain, että kyllä se on sit se vaiva väärti. Ja kun en mä mitään valituksia loppujen lopuksi saanut. Mistä kattokaa nyt? Ei herra jumala. Siis nää kaikki on niitä rannikkoseutuja, ne on niinku siis näin ohuit lehtiä. Niin kiva sit jakaa tällaisia niinku. Sitten tulee tosi semmonen niinku hyvä fiilis, että joo, nyt on jakanut niinku tosi paljon ja toski on niinku, et joo, 335 kappaletta, juu. Ja sit niitä ei paljon yli, kun porukalla oli sitä, et ei mainoksia, ei ilmaisjakelua. Kuinka mulla on tällaista jäänyt yli? 1, 2, 3, 4. Ja sit toinen siisti juttu, mikä niinku on tänään, on se, että mulla on tänään näytämä ensi-ilta. Joo, mulla on aika pieni rooli. Mä näyttelen poliisia. Mä katsoin, jos mä saisin tähän vaikka semmosen joku hieno kuva niin kuin siitä, että mitä mä näytän, kun mä oon poliisi. Ja se on niinku, niin tonne kesäteatteriprojekti, että mä oon ollut siitä niinku viime vuodesta asti mukaan, että me ollaan harjoiteltu sitä ja vähän jänskättää tässä. Ja sit kans, kun on kauhean kuuma ja tällättiin. Sit, mä vein mun äidin tonne Turkuun, kun hän meni tapaamaan yhtä kaveriaan. Ja sit mä kävin ihan randomisti mun isän kämpällä, kun mun posti tulee sinne jonkin ihmeisen takia, että se ei tule tänne. Mä näin lapun, kun mä olin tilannut yhden pelin noin viikko sitten. Niin sit mä näin semmosen lapun, että se niinku, et postista noudettavasti. Mä oon niinku, voi vitsi, että ei hitto, että se tuli noin nopeasti. Ja jotkut teistä ihmettä, että Silent, sä oot innoissa siitä, että sun kesti viikko, että joku paketti tuli, kun pitäisi normaalisti tehdä 2-3 päivää. Mut ei, mä tilasin tämän pelin Britanniasta, koska Suomesta sitä ei niinku löydy. Ja jos löytyy, niin sit joku kiskoisi, että tiu, et saaks 150 tästä nyt. Ei oo feikki, kuule. Sit antaa sulle joku
että sen joku tietokonelevy, jos vaan lukee niin sen pelin nimi. Mutta joo, pidemmittä puhetta siis. No, itse asiassa näyttää tätä, koska en mä asu tässä osoitteessa. Nimi vaan piiloon tosta. Tai itse asiassa mun nimi on jo piilos tässä. Joku neropatti laittanut tohon toiset leimat. Et joo, et tällainen paketti. Ja tullut tosiaankin siis niinku Britanniasta. Aika siisti. Näis vähän, sit tää on huvittavaa, kun tää on niinku tää henkilö, joka on kirjoittanut, niin kun siihen piti aina laittaa joku ihmeen, kun jos tilaa jostain ulkomaan, niin sitten pitää laittaa niin tuli joku osavaltio tai sellainen. Ja sitten niin mä en laita yleensä vaan niin kuin Länsi-Suomen lääni. Ja sitten tämä henkilö, mä en tiedä mikä siinä on, se ei ole, niin kuin, vaikka mä, niin kuin, se ei ole pistänyt äänpisteitä. Että onko se joku sellainen, että niin kuin, siellä niin kuin tyyliin englantilaiset ei pysty käyttämään äänpisteitä, kun niillä ei ole ääntä, niin sitten tässä lukee Länsi-Suomen lääni. Joo, et no. Royal Mail, ei vitsi. Tuliko sun mielikuva ja porukka, niin kun sä ootin vetämässä jotain teetä siellä. Sä ootin, oh, there's a package from the Royal Mail. Sitten professor Layton siellä, indeed, this reminds me of a puzzle. Sitten tulee joku 25 pikarasi tehtävä. Ja sitten Luke siellä, fish and chips, oi! Sign for international. Joo. Ja niin sit se on huvittavaa kans, kun... Tai itse asiassa mä katsoin, että ne on aika samanlaisia kirjekuoria kuin mitä Suomessakin on. Et ne on näköjään suutti niinku varmaan maailmanlaajuisesti postia tai standardeita tällaisia. Mutta mä tiedän, Amerikassa on sellaisia, jotka on täynnä tai ihme nöftää. En mä tiedä mitä ne on. Ja sit tässä on niinku, että ne on niinku... ne on niinku... Ne on niinku koot. Et tää on niinku... Niinku D, että on varmaan sitä aika iso. Sitten on varmaan A ja A, B, C. Joo. Et joo, no niin. Mut pidemmittä puhetta. Nyt on niinku... Oi tää, mä pystyn tuntemaan, kun ohjekirja tämmönen. Te ette tunne sitä, kun kuuletteko te sen, ette. Jännittää taas vaan. Mutta toivon, että se jantteri ei todellakaan huijannut mua. Kun sillä oli näitä kaksi kappaletta, sit se antoi mulle joko sen huonoimman tai sen huonomman tai... Vitsi, oikeesti jännittää vähän. Ei vitsi, tää on niinku uuden veronen. Nyt lainatakseni Mashpulpia. Se on vihdoinkin miu käes. Tällainen tuli ostettu. Ja vastaan heti tähän kysymykseen, että monet teistä on signet sulle jo Xboxia. Kuule, on minulla Xboxi. Ja tämä on nyt kuudes peli sille itse asiassa. Et mä vetän yhden läpi. Se oli aivan loistava. En sano sitä vielä, koska yhdessä tulevassa videossa mä tuun puhumaan siitä. Vähän tämmönen. Mut siis... Tätä niinku... Siis mä olin ihan ihmeessäni, että niinku... Siis, silloin kun mä tilasin ne feikki Pokemon-pelit, jos mun jo pidempiaikaiset katsojat muistaa, niin... Muistan ne, niin... Siinä kesti, toki mä tilasin ne Hongkongista, ja siinä kesti noin kuukausi. Niin tää tuli niinku viikossa. Viime viikon torstaina mä maksoin tän. Ja jos te hintaa kysytte, niin tää on niinku... mä maksoin... Siinä kävi itseasiassa semmonen jännä juttu. Että mä katsoin, että joku tyttö eBayssä, brittiläinen tyttö myi tämän. Se oli niinku tän pelin. Ja se maksoi, oliks se 61-62 euroa. Ja sit postikuluineen se olisi ollut tyyli jotain 72 euroa.
niin mä olin sitten, että mä otan se, että mä vaan lähetän, niin kun, mun, kun mä en pysty, kun mulla ei ole mitään debitkorttia tai sellaista, niin mä en pysty yhdistämään sitä, tai mulla ei pankin lupaakaan siihen, että mä voisin yhdistää niin kuin PayPalin ja mun pankkitilin. Saatte, niin piti sit tilata, piti sit lähettää sinne rahaa ja sit se kestää sit pari päivää, mä lähetin maanantaina. Sit se oli keskiviikko aamun siellä. Sit mä sanoin, että no niin, nyt ostamaan, ja mulla ei niinku tasaraha tyyliä siellä. Et mulla on jotain vähän yli niinku jotain 73 euroa siellä. Sit mä olin sanoin, että no niin, nyt menen ostamaan se tuotteen. Sit sen saman päivän niinku tyyli 5 minuuttia ennen kuin mä olin niinku päässyt siihen ostamaan sen, niin joku perhana oli ostanut se. Sit mä olin, että ei. Et ei, tää ei ole mahdollista. Sit mä katsoin niinku niin, että mistä mä löytäisin sen. Ja sit joku, sit kaikki oli tyyli jotain, että joi niinku, että unboxattu. Tai niinku, sä otti avaamaton, että niinku muoveis edelleen 170 ja 150 ja 110 euroa ja tollaista. Niinku, että en varppinut sitä. Sit mä löysin taas yhden tyypin, joka, sillä oli 2 kappalit käytetty noita. Että se oli varmaan joku uudelleen myyjä. Niin silloin oli sit 65 euroa ja sit siitä tuli niinku 75 euroa tyyli postikulut. Sitten mulla oli tuli jotain 73 euroa. Sitten oli vaan, että vittu. Sitten mä tein se, että mä en ota sitä riskiä. Mä ostin sen tuotteen niin kuin heti, kun siinä on 4 päivää aikaa maksaa. Ja sitten mä lähetin tuli 2 euroa tilille tonne PayPaliin. Ja sitten se tyyppi halusi tietää, että miten ja milloin mä maksan sen. Sitten sit oli kauheat selittelyt siinä. Että mulla olisi niinku, että mulla olisi niinku just se raha, että on niinku tuli 2 euroa vaille. Että mä lähetin nyt tässä keskiviikkoon noin, että sen pitäisi olla niinku perjantain siellä ja, tai mun tilillä ja sellattiin. Että jos se ei ole, niin voiko mä maksaa tyyli maanantai. Mä lupaan, että mä maksan sen, että mä haluan tämän pelin oikeastaan. Sitten se vaan lähetti se tyly, että hi, piste, piste, piste. Ja it's fine by me, but if you don't pay it in 4 days, eBay will automatically send you a disclaimer letter tai jotain. Ja sit mä voi vitsi, mihin mä nyt joudun. Mut sit se tulikin torstain jo ne rahat. Et mä olin niinku, et yes. Joo. Et tosiaankin, nyt se on vihdoinkin miun käes. Kun sit tätä ei löydy Suomesta mistään. Ui vitsi, ei. Jumalauta. Tipahti tuolta. Onneksi ei mennyt rikki. Menikö tää rikki? Ei mennyt rikki. Ei mitään halkeamia. Ei. Eikä mennyt rejontakaan. Ouja. Ennen kuin tällainen paketti. Sitten sä kanssa löytyy jotain special editionia, jos olisi ollut joku soundtrack mukaan, mutta se olisi sitten taas ollut jotain 30 siinä päälle. Et ui pirulauta, mitä vittua? Siis mä en oo, nyt täytyy silencella tunnustaa, että mä en oo koskaan pidänyt näin paksua ohjekirjaa. He's staring into her soul. Joo. Mut tosiaankin tällaista, että pitää tässä nyt. Vaikka tässä niinku nyt ihan heti kokeilla. Kun tää on vielä PAL-versio. Eiks olekin, pitää vielä varmistaa. One player, dramaattinen tarina, kiroja, uhkapelejä ja väkivaltaa. Musta ihan mun pelillä. Mis pitäis se PAL? Ai niin se, okei varmaan tää kyljäs. Jep. No niin, näihin kuvia, näihin tunnelmiin. No se oli tämmönen turha tilannepäivitys. No niin, moro poi!